osoittautui tunneissa vääräksi väitteeksi. Ja arvoisa pääministeri, tänään olemme saaneet valtiovarainministeriltä kuulla, että ne toimet, jotka sanoitte, että riittää, niin eivät ne riitäkään. Ja teillä oli nämä luvut käytettävissä siellä kehysriihessä. Mutta toistan nyt tästä oikeudenmukaisuudesta, jonka itse Mä nostitte vaan ymmärrä esiin. tätäkään äijää, mikä tässä kritisoi. Näin on ollut monta vuotta aikaa laittaa hommia kuntoon. Niin suuri, että sinne pitää laittaa ei ne lisävero. mitään tehnyt siellä. Mutta Marini vaan humppas siellä pitkin tulot ovat niin poikia. pieniä, että sinne tarvitaan joi vähän muutama 700 euroa siideriä lisää rahaa vuodessa. Ja Mikä on käsitykseni nyt sitten mölistää, että kun täällä tapahtuu tälleen. Arvoisa puhemies, Tämä on kyllä Suomen suurinta teatteria. 900 euron eläke, Suomen suurin teatteri. alkaa maltilliset veronkorotukset. Näin se menee. Puolet suomalaisista eläkeläisistä on suurinta mahdollista teatteria tarjoavat nämä meidän mistä leikata ihanat tai veroja korottaa. Eläkeläisten indekseihin edustajat täällä. Ja silleen se menee. Edelleenkin maltillisena. Ja jos ajatellaan kokonaisuutta, 9 miljardin sopeutus nyt 10 kuukauden aikana, joka on siis välttämätöntä tehdä, jotta Suomi selviää. Siitä 5,5 miljardia maltillisena. 1,5 miljardia verokorotuksia, 2 miljardia haetaan kasvulla ja työllisyydellä. Tämä kokonaisuus on myöskin järkevä. Kasvua sä et tule tällä politiikalla saamaan, valitettavasti. Kyllähän sun nyt pitäisi tietää se, kun sä oot se kääntää tällä hetkellä velkasuhteen velkasuhteen laskuun. Ja sitä paitsi teidän vaihtoehdolla, niin se ampuisi taivaaseen tämä politiikka mitään jota ei laskua. siis edes ole. Mutta tämä riittää. Mutta me olemme luvanneet sen, että velkasuhde taitetaan, me seuraamme koko ajan tätä kehitystä, me pidämme siitä kiinni, me teemme tarvittavia lisätoimia, mutta nyt uskon vakaasti, että tämä riittää. Siellähän se Riikka Tyttönenkin on siellä ministeriaitiossa kattelemassa, että millähän sitä edelleen löisi. Arvoisa puhemies, valtiontalouden tilanne on niin hälyttävä, että on selvää, että tarvitaan hallituksenkin esittämän suuruusluokan kokoista sopeutuspakettia. Myös verosopeutuksen ja menosopeutuksen suuruusluokka teidän ratkaisussa on keskustan mielestä oikean suuruinen. Tällä saadaan todennäköisesti pysäytettyä se välitön syöksykierre valtiontaloudessa. Mutta tämä paketti ei vielä palauta luottamusta suomalaiseen talouteen. Kun katsotaan, saadaanko tällä kasvua aikaan, niin hallitus on tänään itse julkaissut julkisen talouden suunnitelman, jossa todetaan, että hallituksen sopeutustoimet pienentävät talouskasvua 0,5%. Pienentävät talouskasvua 0,5%. Ja tämä maa pitää saada nousuun. Me emme pelasta julkista taloutta veronkorotuksilla ja leikkauksilla, vaan tähän pitää saada kasvua, ja teiltä puuttuu nyt todelliset kasvun eväät. Te annatte kyllä ison paketin suuryrityksille, suurjättihankkeille, mutta pienet ja keskisuuret yritykset jäävät nyt tulemaan näppejä. Miten tässä näin kävi, arvoisa pääministeri? Uusi maailmanjärjestys. Halutaan isot globaalit systeemit vaan toimimaan ja arvoisa puhemies, muut pois. Edustaja Lohi on siinä asiassa täysin oikeassa, että me tarvitsemme talouteen kasvua. Mutta et sä tuu tuolla systeemillä sitä saamaan. Leikkaamisella se kasvu ei lähde liikkeelle. Valitettavasti, joo, kyllä siinä käy niin, että jos julkista kulutusta vähennetään tai veroja korotetaan, niin se vähentää talouden kasvua. Niinhän se menee. Mutta kun meidän on pakko nipistää niitä, eikä nipistää vaan leikata julkista kulutusta, julkisen sektorin kokoa, koska meidän rahat ei riitä. Eihän nämä teidän tekemät päätökset, Herran Jumala, Nesteen jalostamot häädetään pois ja konkursseja teetetään tänne tällä vaikka hetkellä kuinka ja reformoimassa muun paljon. muassa paikallista sopimista. Me emme tee yhtään veronkiristyksiä yrittämiseen. Me alennamme työllistämisen kynnystä ja työn vastaanottamisen kynnystä. Me teemme lukuisia uudistuksia, jotta yrittäminen tässä maassa kannattaa, koska millään muulla tämä maa ei pärjää kuin yrittämisellä ja työnteolla. Ja vielä kasvupaketista, joka tehtiin samassa yhteydessä, se on massiivinen työkalu, tämä verokannustin. Ja jos me saamme siinä niitä taas nähtiin perussuomalaiset ja kokoomus, mitä töitä. tuleman pitää, kun nämä kaksi porukkaa lyö piisaa päänsä yhteen.
Arvoisa herra puhemies, kyllähän tämä hallituksen puhe oikeudenmukaisuudesta, se on suuri silmänkääntötemppu. No niin on. Tosiasia on se, että jälleen kerran kaikista varakkaimmat ovat hallituksen erityissuojeluksessa. Ja ne saa fyrkkaa. Jälleen kävi niin, että suurimmat pääomatulon saajat ovat näiden talkoiden ulkopuolella. Arvoisa pääministeri, te puhutte oikeudenmukaisuudesta, mutta samaan aikaan riihessä te esimerkiksi keksitte tämän keskituloisten eläkkeensaajien lisäveron. Ja tämä voi tuntua monesta eläkkeensaajasta hyvinkin epäreilulta sen vuoksi, että jo 1 900 euron eläkkeellä joudutaan maksamaan lisäveroa ja samaan aikaan ministeritason tuloilla saadaan 2 tonnia veronkevennystä. Ministeri Orpo, mielestäni te ette vastannut selkeästi vielä tähän kysymykseen. Onko tämä vaihtoehto teidän mielestänne oikeudenmukainen, että eläkkeensaaja saa lisäveroja ja te saatte veronkevennystä? Kiitoksia. Pääministeri Orpo. Ei se osaa tuolla. Toi on liian vaikea kysymys. Arvoisa puhemies, kun kahden ylimmän tuloluokan verotusta käytännössä kiristetään, niin kyllä se koskee myöskin tässä aitiossa olevia. Sitä kiristetään se mittaluokkaa samaa luokkaa kuin oli se solidaarisuusveron Niin, nyt alarajan nosto. Se oli teidän mielestänne silloin väärin. Ja nythän me kiristetään euromääräisesti samaa mittaluokkaa. Eli kyllä se työn verotuksen näkökulmasta se oikeudenmukaisuus siinä on. Mutta työn verotus on Suomessa niin kireää, progressio on maailmanennätysluokkaa, niin emme voi rangaista niitä, jotka tässä maassa yrittää, kouluttautuu, opiskelee. Meidän täytyy saada Suomeen osaajia maailmalta. Ja kun vielä tosiasia on se, että se pienempi osa maksaa suurimman osan myöskin kuluista. Ilman niitä osaajia, niin meillä ei riitä tähän hyvinvointiyhteiskuntaan rahat. Tämäkin on fakta, mikä pitää tässä salissa sanoa ääneen. Suomessa on oikeudenmukainen verojärjestelmä, joka perustuu progressioon. Se on oikeudenmukaisuutta jo itsessään. Ukrainaan, sotimiseen. Kiitoksia. Edustaja ja Hopsu, EUlle. Ne varmaan rahat riitä. Arvoisa puhemies, hallitus on leikannut kehysriihessä satoja miljoonia lapsilta, nuorilta ja opiskelijoilta. Leikkauksia on tehty niin ammatilliseen koulutukseen, maksuttomaan toiseen asteeseen kuin sosiaalihuoltoon, puhumattakaan sosiaaliturvaleikkauksista. Opintorahan indeksikorotukset jäädytettiin jo aiemmin, vaikka eläkeläisten vastaavat säilyivät. Nyt opiskelijoiden asema heikkenee entisestään, kun heidät siirretään erillisen asumislisän alle. Nämä leikkaukset voivat esimerkiksi Helsingissä tarkoittaa 130 euron kuukausipudotusta. Opiskelijoiden mielenterveyshaasteet ovat lisääntyneet. Taloudellinen epävarmuus haastaa hyvinvointia vielä entisestään. Alle 25-vuotiaista työttömänä on 18,5% enemmän kuin vuosi sitten. Ilmasto- ja luontotoimet loistavat myös poissaolollaan. Kysynkin pääministeri Orpolta, miten hallitus turvaa sukupolvien välisen oikeudenmukaisuuden toteutumisen ajaessaan opiskelijoita velkaantumaan sekä leikkaamalla koulutuksesta ja heidän palveluista? Kiitoksia. Pääministeri Orpo, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, kun sitä tässä juuri tehdään. Sukupolvien välisen oikeudenmukaisuuden näkökulmasta kaikkein oleellisin on se, että me emme päästä meidän hyvinvointiyhteiskuntaa romahtamaan liiallisella velkaantumisella. Sen lisäksi, että kannattaisi pysähtyä miettimään näitä arvovalintoja. Sen lisäksi, että me olemme sopeuttaneet taloutta 9 miljardilla. Me emme leikkaa koulutuksen kovasta ytimestä. Peruskoulu saa lisää määrärahoja 200 miljoonaa. Iso panostus lapsiin, nuoriin. Yliopistojen ja korkeakoulujen rahoitukseen ei kosketa. Me käytämme miljardin. Siis velkaantuva kansakunta laittaa miljardin tutkimuksen, tuotekehityksen, innovaatioihin suomalaisille tutkijoille, yliopistoille, korkeakouluille, yrityksille, jotta he voivat rakentaa meille parempaa tulevaisuutta. Mä uskon, että nuorten kannalta hyvä peruskoulu, laadukas koulutusjärjestelmä, niin se on kuitenkin se kaiken ydin. Ja siitä tämä hallitus pitää huolta. Meillä on selkeät prioriteetit, selkeä suunnitelma, miten Suomelle luodaan hyvä tulevaisuus. Kiitoksia. Edustaja Zyskowicz, että oikein hyvä hyvä tulevaisuus. Arvoisa herra puhemies, tarkoittaa? oikeudenmukaisuus on siitä hyvä käsite, että sitä kaikki
kannattavat, mutta eri ihmisillä on kovin erilainen käsitys siitä, mikä on oikeudenmukaista. Minusta ei esimerkiksi ole oikeudenmukaista se, että edellinen punamultahallitus eli yli varojen tulevien veronmaksajien piikkiin, tulevien sukupolvien piikkiin. Minusta ei ole oikeudenmukaista myöskään se, että täällä demarit joka päivä moittii hallitusta talouspolitiikasta, mutta ei pysty esittämään omaa vaihtoehtoa. Onko se oikeudenmukaista? Ei minusta ainakaan. Minusta ei ole oikeudenmukaista sekään, että demarit teettivät eduskunnan tietopalvelulla laskelman heidän vaihtoehtobudjettinsa työllisyysvaikutuksista ja piilottivat ne Atlantin syvänteeseen. Kyllä. Nyt oikeudenmukaisuudesta, herra pääministeri. Olisiko teistä ollut oikeudenmukaista, että tämä hallitus ei olisi ryhtynyt sopeuttamiseen, vaan olisi edellisen hallituksen tapaan jatkanut elämistä tulevien veronmaksajien piikkiin? Kyllähän tottahan toki pitää sopeuttaa, mutta eihän vähän tyyli, millä se tehdään, niin se on vähän Zyskowicz on ollut erilainen pitkään täällä ja käsitelmä. viisas, osaava edustaja. Tässä on nimenomaan kyse siitä, että on oikeudenmukaista se, että me teemme näitä ratkaisuja, jolla me luomme tulevaisuuden uskoa, pelastetaan suomalaista hyvinvointiyhteiskuntaa. Ja on täysin epäoikeudenmukaista se, että SDP ei pysty esittämään omaa vaihtoehtoaan. Puheenjohtaja Lindtman, olette sanoneet, että te ette halua, että Suomi ajautuu liiallisen alijäämän menettelyyn. Teillä on nyt 9 000 miljoonan tehtävä kesäkuuhun mennessä, jolloin komissio arvioi, joudummeko sinne vai en. Ja me haluamme nähdä, se on oikeudenmukaista, sen teidän vaihtoehtonne, miten te estätte omalla ohjelmallanne, joka on vaihtoehto hallituksen ohjelmalle, sen, että Suomi ei siihen alijäämämenettelyyn joudu. Kiitoksia. Edustaja Lindtman, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, edustaja Zyskowicz on tässä salissa kunnostautunut siinä, että joka kerta, kun heidän pitäisi puolustaa hallituksen esimerkiksi oikeudenmukaisuutta, hän sanoo, että mutta kun Sanna Marinin syy. Ja samaan aikaan unohtaa kertoa edellisen hallituksen syy. Ja samaan aikaan hän unohtaa kertoa, että kun hän tästä velkaantumisesta syyttää edellistä hallitusta, niin unohtaa kertoa sen, että kokoomus ollessaan oppositiossa hyväksyi 9 10 otetusta velasta. Kokoomus on hyväksynyt lähestulkoon jokaisen Tämä just on tämä ongelma, ja arvoisa pääministeri, kun otitte nämä työllisyysluvut esiin, niin katsotaan, mikä on tilanne hallituksella. Eilen tulleet luvut. Te lupasitte 100 000 uutta työpaikkaa. Ja mikä on tällä hetkellä tilanne? Miinus 50 000. Kansalaisten mukaista politiikkaa, että saataisiin niitä ääniä. Mutta arvoisa pääministeri, vielä kerran. Ja sitten kun saadaan niitä ääniä, niin sen jälkeen että tämä teidän solidaarisuusveron muutos, tämä jättiveron kevennys suurituloisten luokkaan on euromääräisesti sama kuin ne päätökset, jotka te nyt teitte. Kiitoksia. Pääministeri Orpo, olkaa hyvä. Koska työministeri. Työministeri Satonen voi jatkaa ja käydä näitä työllisyysvaikutuksia läpi, mutta se, että VM-raportissaan tänään nostaa esille sen, että hallituksen toimet parantavat työn vastaanottamista ja työn tarjontaa, molempia laskennallisesti, koska VM näitä arvioi, niin jo ennen tätä kehysriihtä tehdyt toimet valtiovarainministeriön arvion mukaan tuovat 72 000 työpaikkaa. Ne on niiden uusien toimien ansiota. Nyt me eletään todellakin todella vaikeassa suhdannetilanteessa. Taantuma jatkuu ja siksi työllisyyskehitys ei yleisesti ole hyvää, mutta VM sen ennusteen mukaan, jota te olette nyt hyvä niin opiskelleet, todetaan, että työllisyys lähtee kasvuun ja että hallituksen toimet ovat aivan oikeasuuntaisia. Kiitoksia. Edustaja Andersson Li, olkaa hyvä. Niin, arvoisa puhemies, pääministeri unohti nyt vahvistaa tätä edustaja Lindtmanin esittämää tosiasiaa siitä, että hallituksen veropäätösten seurauksena tosiaan suurituloisten verotus kevenee edelleen nettona yli 1 000 eurolla vuodessa. Ja samanaikaisesti hallitus siis leikkaa opiskelijoilta ja nuorilta. Hallitus päätti muun muassa kehysriihessä 12 miljoonan euron säästön vuoksi romuttaa maksutonta toista astetta. Tämä summa on noin puolet siitä, mitä hallitus käytti olutveron alennukseen. Sen lisäksi, että tämä rajaus on mahdoton millään tavalla järkevästi toteuttaa,
sen lisäksi, että se uhkaa uudelleen asettaa taloudellisia esteitä nuorille opiskella, niin pahinta tässä minun mielestäni on se viesti, mikä tämä antaa suomalaisille nuorille tämän hallituksen arvovalinnoista. Se, mitä se viesti on se, että tällä hallitukselle tärkeämpää on huipputuloisten veroalennukset, kaljaveron alennus, kuin toisen asteen opiskelijoiden koulutuksen maksuttomuus. Arvoisa pääministeri, eikö koulutuksen maksuttomuus ole sitä koulutuksen kovaa ydintä, mistä te aikaisemmin puhuitte? Kiitoksia. Ministeri Henriksson, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, hallitus, niin kuin pääministeri tässä edellisessä puheenvuorossa myös totesi, panostaa perusopetukseen, varhaiskasvatukseen 200 miljoonaa euroa lisää tällä hallituskaudella. Me pidetään kiinni maksuttomasta toisesta asteesta, kunnes nuori on täyttänyt 19 vuotta. Elikkä se suurin osa siitä toisesta asteesta tulee edelleen olemaan maksutonta. Ja tämä lähtee pasiradio.com. Haluatko, että toivekappaleesi soi Pasi-radiossa? Rekisteröidy foorumille osoitteessa viheraho.info ja kerro toiveesi. Pasi-radio toteuttaa salaisimmatkin unelmasi. Viheraho.info. Toteutuneiden toiveiden osoite. Seppo se tässä Halparenkaasta, terve. Meille voit tulla renkaanvaihtoon tänne Sopenkorpeen Mestarinkatu 16 ilman ajanvarausta. Eli nyt kaikki kipin kapin Halparenkaaseen. Halparengas on nimensä mukaisesti halpa. Haluatko tehdä ohjelmaa Pasi-radioon? Nyt sinulla on siihen oiva tilaisuus. Voit toimittaa ohjelmaa joko suorana lähetyksenä tai tallenteena. Sisällöllä ei ole väliä, kunhan se on Suomen lakien ja hyvän maun mukaista. Kiinnostuitko? Lähetä sähköpostia osoitteeseen studio@pasiradio.com, niin laitetaan ohjelmasi pyörimään. Pasiradio.com. Suomalaisille nuorille, suomalaisille lapsille ja vielä syntymättömille suomalaisille se hyvinvointivaltio, josta meistä jokainen on saanut elämänsä aikana nauttia. Oikeudenmukaista kritisoidessaan myös hallituksen vaihtoehtoa, arvoisa puhemies, olisi esittää oma vaihtoehto. Kyllä. Teillä ei ole tarjota sitä. Kuten täällä on kuultu edustaja Zyskowiczin suulla, sosiaalidemokraatit ovat oman työllisyyspolitiikkansa vaihtoehdon salanneet. Te lupasitte julkistaa ne, te ette ole julkistaneet niitä. Missä ne on? Onko ne piilotettu Hakaniemen konttorin syvimpään holviin? Missä ne ovat? Missä ovat ne vaihtoehdot oppositiolta? Jos haluaa kritisoida, uskottavuus lisääntyisi kummasti, mikäli esittäisi oman vaihtoehdon. Arvoisa pääministeri, onko oikeudenmukaista se, että oppositio ei esitä omaa vaihtoehtoaan? Kiitoksia. Pääministeri Orpo, olkaa hyvä. Niin se. Olette aivan oikeassa. Siellä on hyviä edustajia siellä ensimmäiselläkin kaudella, jotka näkee kokonaisuuden. Hyvät edustajat, minusta demokratialle olisi hyväksi ja tälle keskustelulle, että tämä yksittäisen tökkimisen lisäksi, kun te nostatte jokaisen säästön yksi kerrallaan tikun nokkaan ja arvostelette sitä, että te kuvaisitte jollakin tavalla sen kokonaisuuden, mitä te olette tarjoamassa suomalaisille, miten te ratkaisisitte sen ongelman, että Suomi velkaantuu hurjaa vauhtia. Minusta tämä sali ansaitsee parempaa keskustelua kuin tämä tökkiminen. Kyllä tämä on Suomen suurin Kiitoksia. sirkus. Edustaja Nurminen, olkaa hyvä. Edustaja Nurminen. Arvoisa puhemies. Ei sen pitäisi niin olla, mutta niin se vaan on. Hyväksy sitä, että hallitus vierittää koko talouden tasapainotuksen pienituloisten ihmisten harteille. Tässä me olemme peränneet pääministeriltä vastausta siihen, että jos te olette vaalikauden alussa keventänyt teidän tulotasollanne 2 000 euroa verotusta vuodessa, ja nyt jos te kehysriihessä nipistätte siitä 300 euroa, niin millä tavalla te voitte kertoa, että nyt hyvätuloiset ovat mukana näissä talkoissa? Ja tähän me toivomme nyt teiltä suoraa ja rehellistä vastausta. Toinen kysymys liittyen näihin eläkkeisiin.
On hyvä, että pienimmät eläkkeet on jätetty rauhaan. Kuitenkin asiakasmaksuja on korotettu, lääkkeistä on leikattu. Ja sitten kysymys siitä, että jos 1 850 euron eläkkeistä verotusta aletaan kiristää kohti 5 000 euroa, minkä takia 5 000 eurosta ylöspäin ei enää kiristetä eläkkeiden verotusta? Minkä takia isoimmat verotukset ovat teidän erityissuojeluksessa? Mihin perustuu tämä keskituloisten eläkeläisten verotuksen kiristäminen? Kiitoksia. Ministeri Purra, olkaa hyvä. Se perustuu kusetukseen. Arvoisa herra puhemies, ensinnäkin valtiovarainministeriön arvioiden mukaan uusimman ennusteen perusteella, kun siihen liitetään hallitusohjelman toimet, kaikkineen ja kehysriihessä tehdyt toimet, niin me nimenomaan pääsemme tavoitteeseen velkasuhteen vakauttamisesta. Ja tämä kannattaa ymmärtää. Yli 9 miljardia euroa. Ja aivan kuten täällä on todettu, niin vaikka me ymmärrämme opposition tavoitteen jokaisen yksittäisen säästötoimen, jokaisen veroratkaisun kritisoimisesta, niin me huolehdimme täällä kokonaisuudesta. Ja mikäli te ette kykene tarjoamaan vastaavaa vaihtoehtoa, niin tämä ei ole kaikkineen aivan uskottavaa. Mitä tulee sitten tähän eläkkeiden verotuksen kiristykseen siellä 50% ylemmällä puolella, niin on hyvä ymmärtää, että siellä rajan tuntumassa korotus kuukaudessa on 60 senttiä. Puhutaan erittäin alhaisista summista ja sieltä se nousee. Minkä takia eläketulovähennyksen kautta tehtävä kiristys päättyy johonkin kohtaan? Liittyy siihen, että meillä löytyy sieltä ylemmiltä tulotasoilta jo ylimääräinen vero. Lisäksi tämä 2 ylimpään tuloluokkaan kuuluva indeksitarkistusten tekemättä jättäminen kohdistuu myös korkeimpiin eläkkeisiin. Kiitoksia. Edustaja Virta, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies ja arvoisa pääministeri, te olette tänään sanoneet täällä, että hallitus panostaa osaamiseen, mutta te leikkaatte koulutuksesta. Te olette tänään sanoneet täällä, etteivät leikkaukset kasaudu kohtuuttomasti, mutta te leikkaatte kaikkein eniten esimerkiksi yksinhuoltajilta tai nuorilta. Te sanoitte, että Suomi tarvitsee osaajia maailmalta, mutta te vaikeutatte työhön johtavaa maahanmuuttoa. Te sanotte, että on pakko leikata lapsilta ja nuorilta, mutta samaan aikaan kevennätte ministereiden verotusta. Ja te sanotte, ettei ole vaihtoehtoja. Kyllä on, niitä on esitetty. Ja vielä aivan viimeisenä, te lupasitte lopettaa velkaantumisen. Te lupasitte kääntää velkalaivan, mutta miten kävikään? Te otette historiallisen paljon velkaa. Kysynkin arvon pääministeriltä, miten suomalaisten pitäisi luottaa tämän hallituksen toimintakykyyn, kun teot ja puheet eivät vastaa lainkaan toisiaan? Kiitoksia. Pääministeri Orpo, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, kuten valtiovarainministerikin tässä totesi, velkasuhde taittuu näillä päätöksillä. Ja kuten tässä nyt erityisesti moititte, niin kyllä se nyt vaan niin on, että tämä velkaantuminen lähti totaalisesti käsistä viime hallituksen aikana. Te ette halua kuulla, te ette tätä totuutta halua kuulla, mutta kun se on fakta. Sanoa, että tottahan se on. Te jouduitte käyttämään viime hallituksen aikana, kyllä, paljon rahaa koronan takia Ukrainan sotaan, mutta te jätitte kaikki uudistukset tekemättä. Ongelmat ratkaistiin aina lisärahalla. Teillä kesti edellisellä hallituksella vastaava riihi toista viikkoa, te jaoitte rahaa. Me tehtiin nämä ratkaisut, jossa me jouduttiin sopeuttamaan 3 miljardilla. Ja se on oikeudenmukaista tulevien sukupolvien kannalta, että koulutukseen laitetaan kokonaisuudessaan Suomessa lisää rahaa. Kyllä, ammatillisesta koulutuksesta, useammista tutkinnoista leikataan, mutta tutkimukseen, tuotekehitykseen, yliopistoille, korkeakouluille, perusopetukseen, eikö niille voisi antaa arvon? Kiitoksia. Edustaja Kvarnström, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, ärade talman. Monissa lukioissa järjestettiin tänään ulosmarssia ja hyvästä syystä. Aiotte poistaa opiskelijoilta oppimateriaalin maksuttomuuden 18 ikävuoden jälkeen ja tämä säästää siis 12 miljoonaa euroa vuodessa, mutta jos opiskelijan toisen asteen koulutie katkeaa, niin sekin maksaa yhteiskunnalle. Lisäksi tämä muutos aiheuttaa epävarmuutta ja byrokratiaa. Kuten edustaja Li Andersson hyvin toi esiin, niin tämä säästösumma ei ole edes puolet siitä, mitä valtio menettää, kun alennatte kaljaveroa. Tämä on murto-osa siitä summasta, joka laitatte yksityisen terveysbisnekseen. Tämä on paljon vähemmän kuin mitä suurituloisten verokevennys edelleen maksaa valtiolle.
Silti mielestänne on siis pakko leikata 12 miljoonaa euroa toisen asteen opiskelijoilta. Millainen arvovalinta tämä on? Undervisningsminister Henriksson, är avgiftsfri utbildning på andra stadier verkligen mindre viktig än sänkt ölskatt och sänkt skatt för höginkomsttagare? Är nedskärningen verkligen oundviklig eller handlar det om prioriteringar? Måste studentexamen börja kosta igen? Kiitos. Tack. Kiitoksia. Ministeri Henriksson, olkaa hyvä. Värderade talman, jag tror att alla vet i den här salen att Finland är väldigt skuldsatt. Och det vad regeringen nu gör så är det att vi söker lösningar för att vända den här trenden. Vi måste ta den här situationen på allvar. Och regeringen har ett helhetspaket. I det paketet så har det varit viktigt att vi kan fortsätta satsa på den grundläggande utbildningen, på småbarnspedagogiken, och där satsar vi 200 miljoner till. Det här är otroligt viktigt. Arvoisa puhemies, me panostetaan siis perusopetukseen, varhaiskasvatukseen. Meidän on käännettävä tämä velkalaiva. Se on meidän yhteinen tehtävä. Ja se on vastuullista politiikkaa tulevia sukupolvia kohtaan. Men det är alldeles klart att det gör ont att göra nedskärningar. Ingen ska tro att det här är lätt. Ja tässäkin asiassa, kun puhutaan maksuttomasta toisesta asteesta, niin kyllä meillä on edelleen maksuton toinen aste siihen vuoteen asti, kun opiskelija täyttää 19 vuotta. Ja tämä on uudistus, jonka me teimme edellisellä hallituskaudella, ja me yritämme nyt tehdä tätä valmistelua niin hyvin kuin mahdollista opetus- ja kulttuuriministeriössä, niin että voidaan taata, että jokainen, joka käy ammattikoulun ja lukion, voi päättää opintonsa erittäin hyvällä tavalla. Kiitoksia. Ja me tullaan palaamaan tähän asiaan, millä tavalla tämä tehdään. Olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, ärade talman. Opiskelijan toimeentuloa vähennetään ja vuokria pienennetään. Kuitenkin hallitus haluaa pitää opiskelijoiden katon siitä, että kuinka paljon he saavat tienata ilman, että he menettävät tukia. En voi ymmärtää, mitä järkeä tässä on. Pidättekö opiskelijoita niin tyhmänä, ettei ne tiedä, koska ne menee töihin ja kuinka paljon ne saa tehdä töihin? Tässä ei ole mitään järkeä. Antakaa niiden käydä töissä silloin, kun ne haluaa. Eikä se ole parempi, että ne viikonloppuna on töissä kuin ryyppäämässä ravintolassa? Kyllä. Kiitoksia. Mutta tämäkin on sitten Ministeri Grahn-Laasonen, olkaa hyvä. Mitähän tästä nyt sitten tulee? Kiitos arvoisa puhemies. Meidän opintotuesta vastaava ministeri ei ole tänään kyselytunnilla paikallaan, mutta voin yrittää vastata hänen puolestaan. Opiskelijoiden tulorajoja opintotuessa on korotettu pysyvästi, eli sellainen päätös on jo tehty. Toki yleisenä periaatteena edustaja Harkimo on täysin oikeassa siinä, että tämän hallituksen politiikka perustuu työn linjalle, eli pyrimme luomaan kannusteita siihen, että kannattaa aina vastaanottaa työtä, ja että meillä on myöskin sellainen sosiaaliturvajärjestelmä, joka kannustaa ja luo kannusteita aina kaiken työn vastaanottamiseen. Opiskelijoita koskien niin hallitus on päättänyt riihessä opiskelijoiden tämän asumislisän uudistamisesta niin, että opiskelijat siirretään, kuten on ollut muutama vuosi sitten niin kuin aikaisempi käytäntö, niin opintotuen tukijärjestelmän piiriin, eli asumislisäjärjestelmälle. Ja tämä on myös osa hallituksen säästöpakettia. Ja tätä valmistelua tehdään ministeri Bergqvistin johdolla, ja siinä samassa yhteydessä on käynnissä myöskin opintotuen laajempi uudistaminen, jossa voidaan myös esimerkiksi näitä työn kannusteita käydä läpi ja ylipäätään joustavoittaa opintotukijärjestelmää. Ja sen lisäksi lainaa myöskin valtion takausta tullaan korottamaan, jotta opiskelijat eivät suinkaan jää tässä pulaan. Kiitoksia. Edustaja Lyly, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, täällä on aika paljon puhuttu työllisyydestä ja työpaikoista. Juuri eilen tuli tilastotietoa, jossa oli viimeiset työllisyys- ja työttömyystilastot, ja työttömiä työnhakijoita on melkein 290 000, ja se on yli 30 000 enemmän kuin vuosi sitten. Täällä on myös pitkäaikaistyöttömien määrä kasvanut, nuorisotyöttömyys on kasvanut, ja tämä hallituksen politiikka pitäisi olla työllistämisen politiikkaa. Ja arvoisa pääministeri, teidän politiikkanne on johtanut koko ajan työttömyyden kasvamiseen. Kuinka oikeudenmukaista politiikkaa tämä on? Kiitoksia. Ministeri Satonen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies. Ensinnäkin, kuten kysyjäkin hyvin tietää, niin
nämä hallituksen keskeiset uudistukset eivät juuri ole vielä edes voimassa. Osa työttömyysturvauudistusta on voimassa, mutta pääosin tulee voimassa ensi syksyllä, jolloin ne vaikutukset alkaa. Ja niille on laskettu, kuten pääministeri täällä jo sanoi, että kun nämä kaikki uudistukset ovat voimassa, niin puhutaan noin 70 000 Mä vähän luulen, että niillä on yhteinen eli kyllä ne tulevat sieltä. Toki siihen vaikuttaa talouden yleinen suhdanne, tietenkin vaikuttaa, mutta tässä yhteydessä on kyllä pakko sanoa se, että suurin huolihan meillä on nyt se, että meillä on avoimien työpaikkojen määrä on vähentynyt. Että kyllä omalla vahtivuorollanne te nukuitte kyllä todella onnen ohitte, nimittäin jos te olisitte tehnyt nämä uudistukset, mitä me nyt tehdään tällä vaalikaudella, niin meidän työllisyystilanne olisi tällä hetkellä aivan eri luokkaa, koska silloin oli paljon enemmän avoimia työpaikkoja, jotka olisivat nopeammin täyttyneet näillä uudistuksilla, mitä nyt toteutetaan. Te peritte kaikkien aikojen korkeimman työllisyysasteen. Kiitoksia. Viimeinen kysymys tähän aihepiiriin liittyen. Edustaja Räsänen Joona, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, kyllä tässä keskustelussa on paikoin käytetty totuutta aika säästeliäästi. Hallituksen toimesta on ilmoitettu, että näillä toimenpiteillä, jotka hallitus on siis päättänyt, jotka ovat todistetusti erittäin epäoikeudenmukaisia, niin tämä velkaantuminen saadaan hallintaan. Valtiovarainministeriö tänään totesi, että velkasuhde jatkaa kasvuaan. Velkasuhde jatkaa kasvuaan. Vaikka toista luvattiin ennen vaaleja. Täällä puhuttiin paljon työllisyydestä, että täältä on jopa todettu hallituksen piiristä, että tälle vuodelle hallituksen toimenpiteillä tulee 60 000 työpaikkaa. Nyt olemme jo huhtikuun loppupuolella, eikä niitä näy eikä kuulu. Niin kuin edustaja Lindtman täällä totesi, hallituksen saldo on miinus 50 000 työpaikkaa. Ja sitten kaiken kukkuraksi pääministeri totesi, että tämä teidän räätälöimänne ministerien tuloluokkaan tuleva veroale nyt jotenkin poistuisi sillä korotuksella, jonka teette. Eihän tämäkään pidä paikkaansa. Niin voitteko te nyt vielä kerran, pääministeri, vastata, että onko tämä yhtälö teidän mielestä todella oikeudenmukainen? Kiitoksia, pääministeri. Valtiovarainministeri Purra, Arvoisa herra puhemies, kuten jo aiemmin totesin, niin todella tällä paketilla valtiovarainministeriön ennusteiden mukaan me pääsemme tavoitteeseen, joka on velkasuhteen vakauttaminen. Näissä ennusteissa, joita valtiovarainministeriö on tänään tuottanut, niissä ei ole mukana kaikkia toimia. Niistä puuttuvat osa hallitusohjelman toimista, niistä puuttuvat osa näistä työllisyystoimista, niistä puuttuvat osa kasvutoimista. Samaan aikaan on hyvä ymmärtää, että talouden yleinen tilanne eli suhdanne, johon te juuri viittasitte jälleen työttömyyden kasvun yhteydessä, vaikuttaa tietenkin myös meidän ennusteisiin ja meidän lukuihin. Mutta mikäli tämänhetkisessä tilanteessa mennään, niin me pääsemme siihen tavoitteeseen. Ja kun tästä velasta ja velkasuhteesta ja velan kasvusta on ollut puhetta, niin valtiovarainministeriö laski myös sellaisen käyrän ja skenaarion, jossa vaihtoehtona olisi se, että mitään ei olisi tehty. Ja tiedättekö mitä, edustaja Räsänen? 2020-luvun lopussa, mikäli ei olisi tämä hallitus tekemässä näitä toimia ja toivottavasti vielä seuraava jatkamassa siitä, niin se velka, se olisi yli 10 prosenttiyksikköä korkeampi kuin se on tällä. Kiitoksia. Tämä kysymys on tältä erää loppuun käsitelty. Sitten siirrytään seuraaviin Seuraava kysymys, edustaja Kurvinen, olkaa hyvä. Aiheisiin. Arvoisa herra puhemies, keskusta esittelee kyllä avoimesti oman vaihtoehtonsa. Tulemme esittämään 7. päivä toukokuuta reilun kasvun vaihtoehdon, joka on paljon parempi tälle pettymyksiä täynnä olevalle hallituksen kehyspäätökselle. Arvoisa puhemies, ennen eduskuntavaaleja kokoomuspuolue lupasi kaiken kattavan terveysveron epäterveellisille tuotteille. Sitten vaalien jälkeen kokoomuksen johtava talousasiantuntija edustaja Timo Heinonen ilmoitti, että se oli sellaista juhlapuhetta. Kehysriihen jälkeen olemme nähneet, että muukin kokoomuksen veropolitiikka on enemmän sellaista juhlapuhetta. Lupasitte ennen vaaleja, pääministeri Orpo, että kokoomus pitää yrittäjistä huolta. Mutta nyt kun luimme kehysriihen päätöksen, meille selvisi, että te
korotatte Suomessa arvonlisäveroa ennätyslukemiin. Suomi-neidosta on tulossa Pohjolan ALV-kuningatar. Samaan aikaan te leikkaatte kotitalousvähennystä. Ennen vaaleja lupasitte, että kotitalousvähennystä kehitetään ja parannetaan. Ja tämä kokonaisuus tulee syömään pienyrittäjiltä, palveluyrittäjiltä, yksinyrittäjiltä, naisyrittäjiltä, liiketoimintamahdollisuuksia ja tulee lisäämään harmaata taloutta. Ja kysynkin pääministeriltä, miksi hallituksenne politiikka on näin vihamielistä pienyrittäjiä kohtaan? Kiitoksia. Pääministeri Orpo, olkaa hyvä. Ei oikeasti he uskoisi, että tämä porukka päättää Suomen maan kaikista asioista. Niin ei sieltä kyllä tällä hetkellä huonoa palautetta tulee. Niin yrittäjät ovat erittäin tyytyväisiä siihen, että vihdoinkin Suomessa on hallitus, joka aidosti yrittää pienyrittäjän ja pk-yrittäjän asemaa. Siitä, että miten täällä ylipäätään voi mikään toimia. Emme työhön, emme yrittämiseen, emme investointiin koskevia tämä jengi veroja. Päättää kyllä. meidän asioista. Lisätuloja piti jostain saada. Siksi valitsimme yleisen arvonlisäverokannan korottamisen, koska se leviää kaikkein laajemmin yhteiskuntaan. Emme esimerkiksi korottaneet ruoan arvonlisäveroa, sitäkö te olisitte toivonut? Meillä on kaikessa linjana on työlinja, yrittämisen linja, koska vain työllä ja yrittämisellä Suomi pärjää. No nyt me edistämme paikallista sopimista, töitä sekin on jäänyt aikaisemmin jäänyt vaiheeseen. Se on erittäin tärkeä kädenojennus suomalaiselle pienyrittäjälle, pk-yrityksille ja niiden kasvulle. Minä uskon, että tämä hallitus ja sen tekemä politiikka on historiallisen yrittäjämyönteistä, ja ennen kuin alatte siitä moittimaan, niin Suomi tarvitsee sitä. Kiitoksia. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksiä tähän aiheeseen liittyen, ilmoittautumaan painamalla V-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Saarikko, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, keskusta haluaa siis haastaa hallitusta talouskasvun isosta tärkeästä teemasta. Ja kysyn valtiovarainministeriltä jotakin, jota ehkä pidätte hieman kiusallisena. Aloitan 3 lyhyellä sitaatilla. Valtiovarainministeriön ylijohtaja Mikko Spolander antoi muutama viikko sitten haastattelun, jossa totesi, että työperäisen maahanmuuton kautta on mahdollista löytää kestäviä ratkaisuja Suomen julkisen taloudenpidon ongelmiin. Tähän oman puolueenne eduskuntaryhmän puheenjohtaja Jani Mäkelä vastasi X-palvelussa: ei helpota, että virkamiehillä on tällaisia näkemyksiä, jotka ei vie asioita eteenpäin, vaan ovat haitaksi. Paikka asenteen korjaamiselle saa suorittaa. Ja tänään, arvoisa valtiovarainministeri, kun teidän oma ministeriö julkaisi näkemyksen taloudesta virkamiesten johdolla, kirjallisessakin tiedotteessa todetaan, että työllisyyskehitykseen, siihen vähäiseen työllisyyskehitykseen, on vaikuttanut maahanmuuton selvä kasvu. Te johdatte tuota ministeriötä, jolla on mielipide siitä, että Suomen talouskasvun este on se, että meitä on täällä liian vähän ja yrityksillä on työvoimapula. Milloin te korjaatte asenteenne työperäistä maahanmuuttoa kohtaan vai saako suorittaa? Kiitoksia, valtiovarainministeri Purra, Arvoisa puhemies, luonnollisestikaan itse aihe ei minun salkkuuni kuulu, mutta vastaan oikein mielelläni. Ylijohtaja Spolanderhan myös haastattelussa sanoi, että tämä hänen esittämänsä arvio pitää juuri silloin paikkansa, mikäli maahan saapuvat maahanmuuttajat palkkansa ja koulutuksensa ja työllisyytensä osalta nousevat sille tasolle, että tämä todella on julkisen talouden kannalta hyödyllistä. Mitä tulee sitten yleisesti maahanmuuttajien, työperäisten maahanmuuttajien määrään, niin ehkä vihreiden ja keskustan kannattaisi keskenään päivittää, että kumpi nyt on totta. Se, että me vaikeutamme tänne tulemista töihin, vai se, että me emme vaikeuta. Sillä nythän me olemme ennätystasolla siinä, minkä verran Suomeen tulee työperäisiä maahanmuuttajia. Mikäli meillä olisi tarjolla oikein huippuosaajia, kansainvälisiä huippuosaajia, yrityksiä, koulutettua väestöä, niin luulen, että kaikki muutkin maat näistä kilpailevat. Samaan aikaan me pyrimme tekemään talouspolitiikassa juuri sellaisia toimia, että tämä olisi houkutteleva työnteolle, tämä olisi houkutteleva vaurastumiselle, yrittämiselle, ja tämä koskee ihan kaikkia kansallisuuksia. Kiitoksia. Edustaja Harjanne, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, voin vain tulkita, mitä hallitus pyrkii tekemään, ja minusta hallitus pyrkii rajoittamaan maahanmuuttoa. Siihen on tulossa esimerkiksi tänään useita hallituksen esityksiä tähän lähetekeskusteluun. Ja pyrkii luomaan myös sellaista ilmapiiriä, joka on hyvin kriittinen, maahanmuuttovastainen, kun tosiasia on se,
että Suomi tarvitsee maahanmuuttoa. Ja siitä viimeksi tänään valtiovarainministeriö muistutti. Ja kysyisinkin hallitukselta, että mikä on hallituksen tavoite työperäisen maahanmuuton määräksi? Kiitoksia. Ministeri Satonen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, aivan kuten valtiovarainministeri sanoi, niin meillä on tosiaan tullut ennätysmäinen määrä työperäisiä maahanmuuttajia, myöskin opiskelijaperäisiä maahanmuuttajia ja heidän perheenjäseniään on tullut huomattava määrä. Eli Suomea kohtaan on kiinnostusta. On tietysti itsestään selvää, että sillä väestön ikärakenteella, joka Suomessa on, me tarvitaan työperäistä maahanmuuttoa. Esimerkiksi tällä viikolla olin juuri Helsingin yliopistossa käymässä keskustelua tästä aiheesta. Se, mihin me sitten ennen kaikkea tarvitaan työperäisiä maahanmuuttajia, me tarvitaan niille aloille, jossa meillä on selkeää työvoimapulaa, kuten esimerkiksi sote-ala, myöskin tietyillä palvelualoilla, mutta totta kai, kuten edustaja Lyly täällä sanoi, kun meillä on lähes 300 000 työtöntä Suomessa jo olevaa henkilöä, niin totta kai me pyrimme myös heitä työllistämään ensisijaisesti, mutta me tarvitsemme niihin työvoimapulaan ja sitten me tarvitsemme niitä huippuosaajia, kun meillä on sellaisia toimialoja, vaikka ICT-alaa tai muuta, jossa Suomi on maailman kärkeä, niin sinne tietenkin tarvitaan niitä osaajia ja niitä me varmasti haluamme tänne ottaa. Kiitoksia. Osaajat tänne kaikki nyt Suomeen. Ärade talman, dags för lite framtidstro. Under rambudgetförhandlingarna tog regeringen ett viktigt beslut om en temporär skattegottgörelse som främjar etableringar inom den gröna omställningen. Det finns idag lovande projekt inom vätindustrin i Ingeborg och Karleby, Kristinestad och kring batteriindustrin till exempel i Vasaregionen. Det är via liknande investeringar som vi får Finlands ekonomi igång. Arvoisa puhemies, kestävä tulevaisuus edellyttää selkeää politiikkaa, joka kannustaa ekologisesti kestäviin investointeihin. Hallitus päätti kehysriihessä ottaa käyttöön määräaikaisen verohyvityksen, mikä tulee vauhdittamaan kestäviä investointeja. Näin saamme vauhtia suuriin teollisiin investointeihin ja mahdollistamme, että puhtaan siirtymän ekosysteemejä rakentuu Suomeen. Lupaavia projekteja on jo käynnissä ympäri Suomen. Kysynkin, arvoisa pääministeri Orpo, miten uskotte hallituksen kehysriihessä tekemien päätösten vaikuttavan Suomen tehtäviin investointeihin? Kiitoksia. Valtiovarainministeri Purra, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, todellakin kehysriihestä hallitus laati myös hyvin merkittävän kasvupaketin, joka sekin tukee julkisen talouden kestävyyttä eikä heikennä sitä. Ja tämä edustajan kuvaama verohyvitysmalli on yksi näistä isoista toimista. Eli sillä pyritään nimenomaan edistämään tällaisia suurteollisia investointeja Suomeen, jotka tavoittelevat puhdasta siirtymää ja nettonollataloutta. Puhutaan esimerkiksi akku- ja vetyhankkeista tai fossiilivapaasta teräksestä. Ja tällaisia hankkeita, kuten tiedämme, niin on jo merkittävästi käynnistynyt. Tämä verohyvitys voisi olla 20% enimmillään tästä investoinnin määrästä, enimmillään 150 miljoonaa per hanke. Ja nämä investoinnit pitäisi olla päätettyinä tavalla tai toisella. Ja tulihan tässä nyt sitten testattua tätä systeemiä, että miltä se mahdollisesti vaikuttaisi, jos näitä alkaisi tuonne ulaverkkoon selostamaan. Mitä Suomi tarvitsee esimerkiksi tässä puristuksessa, kun Euroopan suurvallat keskenään kilpailevat valtion tuilla. Kiitoksia. Edustaja Kallio, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, täällä tuli esille tämä yrittäjien suhtautuminen näihin päätöksiin ja tuossa yksinyrittäjiltä kysyin siihen näkemyksiä. Mitä vähemmän kuluttajilla rahaa käytettävissä, sitä enemmän he säästävät kulutuksesta ja erityisesti tämä iskee palveluala yrityksiin ja erityisesti yksinyrittäjiä, joita Suomessa on yli 200 000. Arvonlisäveron korotus on keino lisätä valtion tuloja, mutta sillä voidaan ja se vaikuttaa myös kulutukseen. Fiksu kuluttaja harkitsee toki kulutustaan, mutta samalla se iskee erityisesti näihin pieniin palvelualan yrittäjiin. Erityisesti se iskee naisvaltaisiin pieneen palveluyrityksiin. Hallituksen päätös arvonlisäveron alarajahuojennuksen poistamiseksi kiristää mikroyritysten verorasitusta entisestään. Samojen yritysten kohdalle osuu myös hallituksen tekemät kotitalousvähennyksen heikennykset. Arvoisa puhemies, onko hallitukselta tulossa toimenpiteitä pienyrittäjien ja erityisesti yksinyrittäjien asemaa heikentävien Ei varmaan ole tulossa yhtään mitään. Kiitoksia. Valtiovarainministeri Purra, olkaa hyvä.
Arvoisa herra puhemies, veronkorotukset ovat hyvin ikäviä. Ja mikäli me emme olisi tässä tilanteessa, että meidän piti uusia sopeutustoimia 3 miljardia löytää, niin me emme olisi korottaneet veroja. Emme yhden ainuttakaan veroa. Mutta me olemme siinä tilanteessa, että tähän piti lähteä. Ja koska työn ja yrittämisen verotusta me emme ainakaan merkittävästi halunneet kiristää, kun katsomme eri verolajien fiskaalisia tuottoja, niin kyllä se katse siirtyy silloin arvonlisäveroon. Ja ymmärrän, että tätä kritisoidaan. Kyllä, sillä on haitallisia vaikutuksia niin sinne yksinyrittäjiin, yrityksiin muutenkin, kuin myös kuluttajiin. Se nostaa tuotteiden ja palveluiden hintaa. Mutta tässäkin yhteydessä pyytäisin taas katsomaan sitä kokonaiskuvaa. Onko teillä muita ratkaisuja? Olisitteko te mieluummin korottaneet työn ja yrittämisen verotusta? Se ei ole tämän hallituksen periaatteiden mukaista. Arvonlisäverokannan, yleisen kannan korotus, se monien ekonomistien mukaan on nimenomaan se pienin paha silloin, kun tähän veropolitiikkaan joudutaan tekemään korottavia ratkaisuja. Kiitoksia. Viimeinen Suomen tuhoajat liittyen edustaja Kurvinen, olkaa hyvä. Istuu siellä. Arvoisa herra puhemies, nyt täytyy oikoa pääministeri, kun hän sanoi, että yrittäjät tukevat tätä päätöstä alvin korottamista, eivät tue. 16. päivä huhtikuuta kriittinen kannanotto siitä ja arvostelivat tätä juuri näitä vaikutuksia, mitä edustaja Kalliokin kuvasi. Naisyrittäjiin, yksinyrittäjiin, palveluyrittäjiin. Lisäksi ei saa unohtaa, että te olette myös kiristämässä liikunnan, kulttuurin, majoituksen arvonlisäverotusta. Suomesta tulee todellinen kulutusverohelvetti näillä teidän päätöksillä. Ja nyt sitten puhemies, kun valtiovarainministeri Purra peräsi vaihtoehtojen perään, teidän näivettävän talouspolitiikkanne vaihtoehtojen perään. Minulla on teille veroidea, arvoisa valtiovarainministeri Purra. Miksi ette toteuta perussuomalaisten vaalilupausta siitä, että suuret ammattiyhdistysliikkeen, suursäätiöiden ja liittojen ja yhdistysten suuret pääomatulot menisivät verolle? Keskusta laittaisi pienen veron yli 50 000 euroa oleville yleishyödyllisten yhteisöjen, suursäätiöiden ja liittojen pääomatuloille. Ja kysynkin nyt valtiovarainministeri Purra, miksi te ette aseta tätä pientä lähdeveroa näille yleishyödyllisille yhteisöille, suurtuloille? Johtuuko tämä esimerkiksi RKP:n painostuksesta? Onko Henriksson estänyt teitä täyttämästä perussuomalaisten vaalilupauksen? Kiitoksia. Valtiovarainministeri Purra, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, tosiaan kaikki mitä täältä hallituksesta ulos tulee, oli se sitten hallitusohjelma tai kehysriihen päätöksiä, niin ne ovat tietenkin kompromisseja, koska me koalitiohallitus olemme. Aivan kuten muistaakseni viime kaudella hallitus teki erilaisia kompromisseja. Veropolitiikassa siinä istutaan siinä penkille ja katsotaan niitä monitoreja ja painellaan nappuloita eikä lähdetä kuselle kesken istunnon. Niin valitettavasti sen tuotto ei ole hirvittävän suuri verrattuna esimerkiksi tähän arvonlisäveron yleisen kannan korotukseen, joten tuolla ei vielä hirvittävän pitkälle päästä tässä yli 9 miljardin sopeutustarpeessa. Kiitoksia. Tämä kysymys on tältä erää loppuun käsitelty. Seuraava kysymys. Edustaja Koskela Minja, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, pääministeri Orpo ja valtiovarainministeri Purra ovat edellyttäneet täällä puhetta isosta kuvasta, niin puhutaan isosta kuvasta. Tänään valtiovarainministeriö arvioi hallituksen sopeutustoimien heikentävän BKT:n kasvua 0,5 prosenttiyksiköllä vuodessa. Sopeutukset vähentävät kysyntää, nostavat hintoja ja heikentävät talouskasvua, eli oikeistohallitus on toistamassa eurokriisin virheitä, kun se ylimitoitetuilla leikkauksilla upottaa Suomen vielä syvempään taantumaan. Kyllä. Hallitus on päästänyt rakennusalan vapaapudotukseen, ja teidän työn linjanne onkin itse asiassa konkurssiaallon ja suurtyöttömyyden linja. Tämän politiikan kärsijöitä me ollaan rakennusalaa leikkauksilla, mä veikkaan, että kun täällä niin köykäisin perustein lähtee aina rakennukset helvettiin ja tulee uutta, niin täällä on joku semmoinen sisäpiirimafia, mikä sitä hommaa hoitaa. Ostovoimaa ja pahentaa konkurssiaaltoa. Ymmärrättekö te, että jos Suomi upotetaan vielä syvemmälle, niin velkaantuminen ei lopu, vaan se jatkuu ja se kiihtyy? Kyllä. Kiitoksia. Valtiovarainministeri Purra, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies,
Mikäli olisitte Sitten varmaan nyt taas ne puheet taloudesta ja on pakko tehdä jotain. niin te olisitte tehneet niitä silloin, kun talous lähti kasvuun ja työllisyys oli korkealla. Mutta siitäkään huolimatta te ette kyenneet tekemään ainuttakaan säästötoimia. Sen lisäksi, että teillä tuli lisäkustannuksia koronapandemiasta, Venäjän hyökkäyssodasta Ukrainaan, niin te piditte kiinni hallitusohjelman kaikista pysyvistä menolisäyksistä ja teitte niitä vielä matkan varrella lisää. Mikäli te olisitte kyenneet hoitamaan oman leiviskänne, meidän tehtävämme olisi huomattavasti helpompi tällä kaudella. Valitettavasti se ei nyt ole. Tällä toimella, jolla me pyrimme velkasuhteen vakauttamiseen ja tämänhetkisen arvion mukaan siihen myös pääsemme, me juuri estämme sitä, että me joudumme velkakriisiin, me joudumme rahoituskriisiin tulevaisuudessa. Ja se on juuri tämä seikka, mikä on myös hallituksen täydellinen linja sen suhteen. Mutta se, että te puhutte jatkuvasti tästä suhdanteen työttömyyden kasvun vaikutuksesta, niin ne kaksi asiaa erottaa. Me teemme paljon rakenteellisia toimia, me katsomme huomattavasti pidemmälle. Ja kuten totesin, niin ilman toimia velka olisi huomattavasti korkeampi 20-luvun Kiitoksia. lopussa. Meillä on tämän kysymyksen osalta aikaa yhteen lisäkysymykseen. Edustaja Sarkkinen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, hallituksen työlinja on osoittautumassa kyllä työttömyyslinjaksi. Työttömyys on kasvanut valtavasti viimeisen vuoden aikana. Ja hallituksen päätös leikata työssäkäyvien pienituloisten asumistukea ja hankaloittaa työttömyysturvaa ja pienten työtulojen yhteensovittamista suojaosan poistolla johtaa Kelan laskelmien mukaan siihen, että kannusteet pienipalkkaiseen työntekoon heikkenevät rajusti. Yksin asuvien työnteon kannusteet heikkenevät, jos palkka on alle 2 150 €. Yksinhuoltajien työnteon kannusteet heikkenevät, mikäli palkka on alle 2 700 €. Lisäksi toimeentulotuen saajien määrä kasvaa leikkausten myötä huomattavasti, vaikka toimeentulotuki on nimenomaan kaikista pahin kannustinloukku. Arvoisa puhemies, miten tässä näin kävi, että hallituksen työlinja on muuttumassa työttömyyslinjaksi ja toimeentulotukilinjaksi? Kiitoksia. Ministeri Satonen, olkaa hyvä. Tällaista se on, kuulkaa. Arvoisa herra puhemies, meillä on selvästi samat paperit, se on hyvä lähtökohta. Mutta sen sijaan se, minkä te unohditte sieltä kertoa, on se, että näillä muutoksilla saadaan vahvempia kannustimia osa-aikaisille työnteon lisäämiseen. Eiköhän se nyt riittänyt, kuulkaas. Kiitos tästä seuraamisesta ja nyt on testattu systeemiä. Kuulemiin.